kirje Kristuksen, jos on. Kirje Kristuksen, jos on. Kirjeessä voin kirjoittaa, hän rakastaa. Kirje Kristuksen, jos on. Kirje Kristuksen, jos oot. Kirje Kristuksen, jos oot. Kirjeessä voit kirjoittaa, hän rakastaa. Kirje Kristuksen, jos oot, häntä rakastaa. Tahdothan sä ainiaan häntä ylistää. Nyt ja ainiaan sillä kirjeenä voimme olla Kristukseen. Kristuksen, jos on. Kirje Kristuksen.